villit bileet oli. Bändi soitti ja iltapalaa syötiin ja musiikkia kuunneltiin ja tanssittiin paljon ja seurusteltiin. Ruoka oli hyvää ja, niin. Ja järjestelyt noin muutenkin, kun oli kyydit järjestetty kirkosta juhlapaikalle ja noin. Että oltiin hyvin otettu vieraat huomioon, että siitä tuli hyvä palautetta. Ja että viinaa riitti. Sitä oli aika paljon, mutta pitää sitä ollakin. Hääyönä me lähdettiin jossain kohtaa sitten Taksel hotellille päin ja sitten jostain tuntemattomasta syystä niin tuli vähän huonompi olo itselle sitten taksissa. Piti pari kertaa pysähtyä sitten taksin kanssa, että pääsee pahimmat puhaltaa pihalle. Ja viimeisen kerran, kun mä katsoin Jonia siellä hääpaikalla, niin sillä oli viinitonkka kädessä ja se tanssi sen kanssa ja kello rotti tälleen sieltä, niin mä tiesin, että tulee jotain tällaista. Mutta se oli vaan, totta kai pitää omia häitä juhlia. Et se meni kyllä nukkumiseksi se hääyö, mutta ihan hyvä silloin. Sitten aamulla oli kyllä, kun herättiin, niin soitettiin respaa, että pidettäisiin huonetta vielä iltapäivään asti. Mentiin saunaan ja kylpeen ja juotiin skumppaa ja paikattiin sitten vähän tilannetta. Sittenhän oli tarkoitus, että kesäkuussa mentäisiin sinne Ranskaan. Niin kuin oli tarkoitus ensin, että mennään sitten oikealle häämatkalle sinne Ranskassa pidettäviin jalkapallon EM-kisoihin, mutta sitten tuli pari muuttujaa tuohon. Et ajata lähteä. Kesäkuussa meitä olisi sitten yksi enemmän. Mutta kyllä tätä tehtiinkin sitten siinä. Joo. Siinä voi olla siellä jotain. On kaksi. No ei oo. On kaksivuotiaasta asti odottanut sitä pikkuveliä tai siskoa. On se nyt kiva saada sitten vihdoin. Niin. Hyvin nuo miehet kommunikoi keskenään, että jos mä vaikka pillastun jostain, niin sitten Niko kuiskaa Jonille, että tämä on sitä raskausjuttua. Enemmän Joni kuiskaa mulle, että niin. Mä en huoneessa, että jotain tällaista, ettei tarvitse kuurautua. Mä en tiedäkään tosta. Kiva. Nyt tuntuu tosi hyvältä. Sillä lailla, että pikkusen on jotain vielä hankkimatta vauvalle, mutta tässä on vielä paljon aikaa. Paljon aikaa ennen kuin hän tulee. Ja joo, ehtii hommaa. Onks meillä muuttunut? Ei mun mielestä sillä lailla mikään on muuttunut kyllä. Vaikka naimisissa. Samanlaistahan tää on. Onhan tää nyt tietysti kivaa, kun toinen kutsuu vaimoksi, niin se on vieläkin tosi ihanan kuulosta ja sellaista, että ai vitsi, että onks mä oikeesti vaimo. Minustakin on kiva kutsua sinun vaimoksi.